Tyyli vapaa. Ei tämä kurja aika ratkaisu. Koko paikaa maskootella, hei.
tulokkaan suorituksia. Vielä tulokkaan. Ei se osaa sinne. Hitsnolla 863. Menee muuten tuota... Niiden parhaan joukku on neljäntenä tällä hetkellä. Hieno homma. Kimmo Kiiles-Matti. Kornikkeja ja... Ja nyt lähtee kyllä kelloja nuoreja. Tuo kannustetaan kovasti puhaltelee sinne. Ne on ammattimiehelle nyt, jos sen ovat itseensä täällä, niin miten käy Kerro seuraavassa vuosikokouksessa. Oi, oi, en halua tulla Kimmo paikalla, mutta hän niin kiinteästi halusi tehdä kisaa. Nyt se vielä leksua. Kannustetaan Kimmoa vähän, se leksua tuo. Ei täällä seuraava Kimmo. Kyllä Kimmo, etko se on tällä hetkellä peräti, onko peräti viidenneksi paras aika, 1, 2, 3, 4. Markku Sallila Kärkölä. Marko Forssen miehiä ja nyt lähti Markku ja ottaa kivaa erilaisia kousia. Markku aikoo näyttää, että Forssen kerrossa tapahtuu. Elikkä Markku legenda täältä pesee ja tarvittaessa liikkuvaa se pitää. Ja katsokaa, ei ottanut kuin yhden vakituksen. Se oli Apolle ja Markulle Forssen. Siinä on menoa ja meininkiä. Nyt on hyvät ajolinjat, erinomaiset ajolinjat. Selkeänä, hyvää työskentelyä, koska kurssiliitellä osaa. Nyt tuot aikaa puhua yhdessä. Lotte! Mautsi, se on koko viikonlopun paras aika. 43.30. Markku veti huippuajan 43.30.